Hyvät kuulijat, mun nimi on Michał Podleśny ja tää on Spessu, podcast, jossa haastattelen lääketieteen erikoisalojen asiantuntijoita, jotta te saisitte tietoa ja työkaluja omalle urapolulle. Tänään meillä on vieraana erittäin aurinkoinen lastentautien erikoislääkäri, joka vastaa OYSin lasten infektiotaudeista ja päivystyspoliklinikasta. Yliopistopuolella hän on toiminut kliinisenä opettajana ja nyt vuoden loppuun määräaikainen professuuri harteillaan. Arvoisat kuulijat, tässä Terhi Tapiainen. Vielä kerran siis tervetuloa ja loistavaa, että pääsit tulemaan. Ja tähän alkuun haluan tietenkin sanoa, että oli monia ihmisiä, ketkä halus nimenomaan sut tähän haastatteluun. Joo, kiitos. Se on ihan mukava kuulla. Mutta meillä on toki varmasti kuulijoita, ketkä ei tunne sua, niin haluaisitko vähän kertoa tähän alkuun itsestäsi, että kuka sä oikein olet? Mä oon Tapiaisen Terhi ja mä oon lastentautien erikoislääkäri. Ja sen jälkeen mä oon tehnyt tämmöisen niin lisäkoulutusohjelman, eli ennen vanhaan suppean erikoislääkäritutkinnon, mutta nykyään sitä kutsutaan lisäkoulutukseksi lasten infektiotaudeista. Ja tällä hetkellä mä vastaan OYSissa lasten infektiotaudeista kokonaisuudessaan ja sitten erityisesti lasten infektio-osastosta ja meidän päivystyspoliklinikasta. Mä oon tehnyt aika paljon myös yliopistopuolen hommia, että mä oon ollut useamman vuoden kliininen opettaja ja tällä hetkellä mä toimin määräaikaisena professorina tämän vuoden loppuun lastenklinikassa. Mikä tämä lisäkoulutus tai tämä suppea erikoislääkärikoulutus siis käytännössä silloin oli, osaako vähän valottaa sitä? Joo, tämä on ihan hyvä kysymys, koska silloin kun siitä on pitkä aika, varmaan 15 vuotta, niin Suomessa haluttiin mennä tämmöiseen eurooppalaiseen erikoislääkärikoulutusohjelmaan, joka tarkoitti sitä, että meidän erikoisalojen määrää vähennettiin aika paljon. Se johti kirurgialla ja sisätaudella siihen, että tuli mahdolliseksi erikoistua suoraan aiemmin, jotka oli tämmöisiä suppeita erikoisaloja. Ja lastentaudilla se johti siihen, että meillä ei voi erikoistua suoraan vaikka lasten infektiotauteihin, vaan kaikista tulee aina ensin lastentautien erikoislääkäreitä. Ja sen jälkeen, koska me tarvitaan tavallaan tämmöisiä erikoisosaajia, erityisesti yliopistosairaaloissa, mutta jonkun verran myös keskussairaaloissa, niin on mahdollisuus tehdä tämmöinen yleensä noin 2 vuoden kestoinen koulutusohjelma. Ja se kuvastaa sitä, että lastentaudit on hyvin laaja ala. Eli meillä voi tavallaan sen varsinaisen erikoislääkäritutkinnon jälkeen sitten perehtyä esimerkiksi ja ryhtyä toimimaan lasten sydänlääkärinä, eli lasten kardiologina, tai infektiolääkärinä, tai neonatologina, joka keskittyy nimenomaan vastasyntyneiden hoitoon ja vastasyntyneiden tehohoitoon. Sitten meillä on myös tehohoitoon tietyt ohjelmat, jotka soveltuu nimenomaan lasten puolelle. Ja sitten meillä on endokrinologit, meillä on nefrologit, meillä on gastroenterologit, reumatologit. Meillä on niin kuin tavallaan lähes kaikille niille isoille erikoisaloille, mitä sisätaudeilla on aikuispuolella, niin me tehdään ne tämmöisenä lisäkoulutusohjelmilla. Meillä on tavallaan se koko repertuaari käytössä, mikä aikuispuolella on sisätautien aloilla käytössä, niin sillä tavalla, että me ollaan ensin erikoislääkäreitä ja sen jälkeen me perehdytään johonkin aiheeseen. Mutta yleensä se, että kaikilla on se lastentautien erikoislääkäritutkinto taustalla on hirveän hyvä, koska lastenlääkärit on yleensä aika kokonaisvaltaisia ja hoitaa yleensä koko potilasta ja koko perhettä. Että vaikka jos infektio-osastolla potilaalla on myös joku muu ongelma, niin me pyritään huomioimaan se tässä hoidossa, mikäli me vaan kyetään. Että me ei hoideta vain ikään kuin vain yhtä asiaa, vaan yritetään hoitaa aika kokonaisvaltaisesti potilaita. Nähtävästi siis aika paljon mahtuu myös just tuohon lastentautien erikoisalan alle. Niitä toki tarvitaan varmasti, niitä suppeampia tyyppejä. Joo, meillä varmaan ehkä noin joka 3. lääkäri menee avohoitoon, eli he toimii sitten lastentautien erikoislääkäreinä avohoidossa. Meillä on Oulun kaupungissa esimerkiksi on vahva tämmöinen avohoitopediatrian yksikkö, jossa työskentelee lastentautien erikoislääkäreitä. Lisäksi meillä on tosi hyviä erikoislääkäreitä Raahessa, Oulaskankaalla, Kuusamossa, jotka on niin kuin aivan tosi arvokkaita, tavallaan tukee tätä avoterveydenhuoltoa erikoislääkäreinä lastentautien alalla, eli he ottaa vastaanottaa nimenomaan lapsipotilaita. Mutta sitten, sitten ehkä noin joka 3. menee sitten keskussairaaloihin, jossa lastenlääkärit tekevät yleensä hyvin monipuolista työtä, ja heillä on myös vahva tämä päivystysvastuu kaikista äkillisistä lasten
lastentaudeista, mutta myös synnytystoiminnasta siinä mielessä, että kaikki paikat, missä synnytetään, niin siellä on ihan ehdottoman välttämätöntä, että siellä on lastenlääkäri, joka vastaa tästä alkuvirvottelusta ja vastasyntyneiden tehohoidosta, joka on yllättävän usein tarvittava asia kaikissa synnytyksissä. Ja sitten niin kuin noin joka kolmas jää sitten yliopistosairaaloihin, jossa yleensä perehdytään sitten tämmöiseen suppeaan omaan alaan sen oman erikoislääkäritutkinnon jälkeen. Ja siihen yleensä kuuluu vahvasti se, että silloin toimitaan oman alan asiantuntijoina, tehdään tutkimustyötä, koulutetaan sillä alueella, toimitaan konsultteina. Käytännössä mäkin toimin konsultteina koko Pohjois-Suomelle kaikissa vaikeissa lasten infektioasioissa. Ja sitten toisaalta vastataan sillä sairaalassa siitä omasta alueesta erityisellä huolella ja kehitetään nimenomaan sitä aluetta ja vastataan siitä. Eli lastenlääkärinä voi työskennellä sekä sairaalassa, mutta myös avohoidon puolella. Joo, eli tämä on äärettömän niin kuin laaja erikoisala. Eli tavallaan osa lastenlääkäreistä toimii hyvin tämmöisellä psykososiaalis-kokonaisuutta halliten niin kuin avoterveydenhuollossa. Ja voi olla hyvinkin suuntautuneita esimerkiksi sosiaalipediatriaan ja tämmöiseen perheiden kokonaisvaltaiseen hoitoon. Ja sitten toisessa ääripäässä meillä voi sitten olla tämmöinen tehohoitolääkäri, joka vastaa näiden kaikista sairaimpien, äkillisesti sairaiden pienten lasten tehohoidosta. Ja sitten meillä on syöpätaudit, jossa taas hoidetaan lasten syöpää. Tai sitten niin kuin mun erikoisala, jossa nähdään paljon sinänsä tavanomaisia infektioita, joista niin kuin valtaosa paranee hyvin, mutta joukossa on myös hyvin henkeä uhkaavia vakavia infektioita. Eli meillä ollaan äärettömän monipuolinen ala. Että jos mä mietin kaikkia mun kollegoja, niin mulla on kollegoina ihmisiä, jotka on harkinnut toisena erikoistumisvaihtoehtona psykiatriaa, joitakin, jotka on harkinnut neurologiaa. Sitten on näitä, jotka on ollut taas esimerkiksi korvataudeilla töissä, tykkää tavallaan vähän tämmöistä kädentaidoista. Ja sitten semmoisia, jotka on ollut anestesialla töissä aiemmin, mutta päätynyt sitten kuitenkin lastenlääkäriksi. Eli tavallaan, jos tykkää niin kuin lasten ja nuorten parissa työskentelystä, niin lastentaudit on hyvin, hyvin monipuolinen ala. Ainoat semmoiset omat erikoisalansa meillä, jotka ei ole lastentautien alla, on sitten lasten neurologia, johon voi erikoistua suoraan, tai sitten toki lastentautien jälkeen, mutta nykyään yhä enemmän suoraan. Lasten psykiatria on myös oma alansa, ja sitten on vielä lasten kirurgia, joka on kirurgian alainen koulutusohjelma. Mutta lastentautien sisällä sinänsä se kirjo on tosi iso asioille, mitä voi tehdä ja minkä tyyppistä työtä voi tehdä. No toi olikin hyvä lisäys, että niinku, joihinkin voi erikoistua myös suoraan, mutta ilmeisesti niinku jos lähtee lasten lääkäriksi erikoistumaan, niin pystyy sitten kuitenkin jatkossa vaikka mennä just lasten neurologiksi tai näin. Ja ennen se oli vähän ehkä vapaampaa, mutta nyt tämä on jotenkin säädellympää tämä erikoislääkärikoulutus, että ehkä pyritään siihen, että yhä useampi pyrkisi menemään suoraan sille alalle töihin, missä ajattelee, että sitten lopulta työskentelisi. Että niin kun siinä mielessä, jos on esimerkiksi kiinnostunut erityisesti lasten neurologiasta, niin voi olla ihan mielekästä erikoistua siihen suoraan, koska se on niin kuin ihan oma erikoisalansa. Ja hyvin kiehtova ala ja meidän tosi tärkeä niin kuin tavallaan yhteistyökumppani ja kaikki lastenlääkärit työskentelee koulutuksen aikana myös lasten neurologisella osastolla, jossa hoidetaan vaikeasti neurologisesti sairaita lapsia ja myös toimii kuntoutusosastona. Jos voi vetää yhteen tämän kaiken, mistä ollaan tässä juteltu, niin hankala varmaan sanoa yhtä yksittäistä sellaista työnkuvaa, mitä lastenlääkäri tekee loppujen lopuksi, kun on niin monenmoista. Joo, se on varmaan siksi tärkeää, että lastenlääkäreistä ehkä saattaa tulla sellainen olo, että no tietyllä tavalla se on totta, että aina sanotaan, että lastenlääkäri vain viihdyttää perhettä, kun luonto parantaa potilaan. Niin siinä on niin kuin tiettyä perää, mutta että valtaosa meidän sitä isosta potilasmassasta on aiemmin terveitä lapsia, joilla on usein esimerkiksi infektio tai joku muu ohimenevä tilanne, joka yleensä saadaan varsin yksinkertaisin keinoin hoidettua. Mutta sitten meillä on joukko hyvin, hyvin sairaita lapsia ja meillä myös kuolee lapsipotilaita. Eli jollain tavalla pediatriassa ehkä mun mielestä jännittävää on se, että me tavallaan valtaosa lapsista voidaan hoitaa äärimmäisen
helpoin keinoin, nopeasti ja tehokkaasti ja hyvin, mutta sitten meillä on joukossa niitä potilaita, jotka ovat hyvin sairaita ja jossa voi joutua kohtaamaan hyvinkin vaikeitakin asioita lääkärinä. Mutta se meidän balanssi on ehkä toisenlainen, että sisätautilääkäreiden kanssa kun keskustelee, niin heillä kuolemien määrä omissa potilaissa on aivan valtavan paljon suurempi. Ja osa kollegoista on sanonut, että se jopa suorastaan voi vaikuttaa heidän vähän niin kuin mielialaansa siihen, että miten he näkevät maailman. Mutta pediatrilla, vaikka meillä on hyvinkin järkyttäviä kohtaloita ja potilaita on, joita me ei pystytä parantamaan, ja meillä on potilaita, jotka menehtyy, niin sitten meillä on kuitenkin valtava määrä potilaita, jotka paranee. Ja erityisen mukava lapsipotilaissa on se, että he eivät yleensä ole kroonisesti sairaita siinä mielessä toimintakyvyllisesti kuin joskus aikuispuolella. Eli siinä vaiheessa, jos me saadaan se toimintakyky suurin piirtein palautumaan, että se äkillinen sairaus on saatu hoidettua, niin lapsilla on valtava kyky lähteä itse liikkeelle ja aktivoitua ja tehdä asioita. Että tämmöinen kroonisesti toimintakyvyn alentuminen, niin se on meillä aika harvinaista ja myös kuolemat on aika harvinaiset. Me ollaan silleen kaiken kaikkiaan hyvin myönteinen erikoisala, mutta ei millään tavalla semmoinen täysin, miten mä sanoisin, me ei eletä missään pumpulissa, että jollain tavalla pitää lastenlääkärillä olla yhtä aikaa hyvin pehmeä, että pystyy tavallaan kohtaamaan perheen ja kohtaamaan lapset ja olemaan, miten mä sanoisin, lämmin. Mutta toisaalta pitää yhtä aikaa olla jollain tavalla hyvin kova, että kestää tavallaan sen tilanteen, että pystyy analyyttisesti katsomaan. Että jos meillä on vaikka tilanne, että pieni lapsipotilas on kuolemassa tai on henkeä uhkaavasti kriittisesti sairas, että siinä tilanteessa pystyy toimimaan ammattimaisesti ja rauhallisesti ja toisaalta kestämään sen asian, ainakin jollain tavalla käsittelemällä. Eli nämä on tavallaan nämä molemmat puolet. Toki avohoidossa tämmöisiä kuolemia ja muuta lapsipotilailla on hyvin, hyvin harvoin. Et siinä korostuu ehkä tämmöinen psykososiaalinen perheen tukeminen enemmän, mutta sairaalassa, vaikka kuolemat ja hyvin vakavat sairaudet on harvinaisia, niin ne on juuri se potilasryhmä, jota itsekin hoidan infektiokonsulttina sairaaloissa. Tuo oli hyvä toi sana, että ei eletä pumpulissa kuitenkaan, vaikka on paljon niitä hyviä puolia, niin on myös sitä, tulee varmaan kohdattua kuolemaa tietysti siitä suppeasta erikoisalasta riippuen. Mutta joo, että monenlaista pääsee kokemaan ja varmasti tietyllä tapaa harjoittamaan ja koetukselle pääsee moni oma sellainen taito. Ehkä itsellä toi, että miten pystyy vaikka keskittymään siihen, vaikka niihin vanhempiin siinä vastaanotolla samaan aikaan ja sitten hoitamaan sitä tilannetta, sitä lasta siinä, sitä varsinaista potilasta. Ja, se kuulostaa ainakin itsestä tällä hetkellä haastavalta. Mä itse asiassa mietin 5. opiskeluvuonna, että lastentaudit olisi kyllä hyvä ala, mutta ei musta varmaan siihen ole. Nyt mä oon siis lastentautiopin professorina, mutta tämä kaikille, jotka ajattelevat, että he miettivät lastentautia, mutta ajattelevat, että ei heistä siihen ole, koska se on liian vaativa ala, niin ei se niin ole. Se on taito mikä tahansa tämmöinen kommunikaation oppiminen, että sitten kun sitä hommaa tekee, niin se tietyllä tavalla, jollain tavalla mä en sano, että se automatisoituu, se kuulostaa väärältä, mutta pikemminkin niin, että sitä ei tarvitse enää ajatella, että sitten voi olla vain ihan oma itsensä, mutta on semmoinen ammatillinen oma itsensä, että sitä ammatillisesta käyttäytymistä tulee niin automaattista, että sitä ei tarvitse enää edes miettiä, että sä pystyt huomioimaan sen lapsen ja pystyt huomioimaan perheen ja tarvittaessa yhtä aikaa ja lisäksi sen hoitotiimin. Mutta se on ilman muuta semmoinen, että mitä nuorempi lääkäri on, niin sitä enemmän siihen pitää erikseen keskittyä siihen asiaan. Mutta se on semmoinen samanlainen taito kuin mikä tahansa taito lääkärin ammatissa, että sitten kun sitä harjoittaa, niin se vahvistuu. Ja sitten lopulta siitä tulee niin automaattista, että sitä ei tarvitse edes erikseen miettiä. Siihen varmasti harjaantuu kyllä. Se näkee sellaisena taitona, eikä sellaisena luonteen piirteenä, mikä ei välttämättä synny sun kanssa, vaan se on taito. Joo, niin mä jotenkin just ajattelisin, että ei tarvitse ajatella, että ei ole jotenkin lastenlääkärin luonteiden. Että mun mielestä voi olla hyvin monenlaisia hyviä lastenlääkäreitä, jotka kuitenkin tavallaan kykenee toimimaan hyvin monenlaisissa tilanteissa. Ja se on nimenomaan taito, jonka voi oppia.
ei niinkään sille, että se joko on tai ei ole. Mitä sanot siihen? Mä Villelle avauduinkin jo siitä, mutta mä oon itse vähän sellainen, että mua ehkä ihan pienesti hirvittää lapset, koska mä pidän itse niitä sellaisena hiukan ennalta arvaamattomana ja vähän sellaisena, että ne hirveästi ehkä ajattele sitä, mitä ne tekee ja sitten itse taas jotenkin ehkä, en tiedä, joutuu kiusatuksi niiden toimesta, niin onko mitään neuvoa, onko mä ihan toivoton tapaus lastentautien suhteen? Joo, et varmasti ole. Mun mielestä se on musta niin kuin hyvä ajatus se, että lapsiahan pitää kunnioittaa, ja sitähän sä selvästi teet, että sä et ajattele, että ne on joku semmoinen objekti, jolle sä teet asioita, vaan ne on itsenäisiä toimijoita, joskus hyvinkin itsenäisiä. Eli niin kuin sä oot selvästi tajunnut jo sen olennaisen pediatriasta, että lapset on itsenäisiä toimijoita. Mutta mä jotenkin ehkä ajattelisin, että lapsia ei tarvitse pelätä missään nimessä, mutta se on taas jälleen semmoinen asia, että se vaatii vain toistoja, että se loppuu vähän se jännitys ja pelko. Eli jos ensimmäistä kertaa tutkii vaikka vastasyntynyttä, niin onhan se jollain tavalla kunnioitusta herättävä tilanne, koska se uusi ihminen, semmoinen niin kuin vauva on siinä niin kuin vastasyntyneenä ihan siinä sun omissa käsissä. Sehän on poikkeuksellinen tilanne, varsinkin nuorille ihmisille ei välttämättä ole vielä omia vauvoja. Mutta mä ajattelisin, että vaikka ei olisi omaa perhettä ja omaa lapsia, niin näissä tilanteissa ihan niin kuin mikä tahansa lääketieteen osa-alue, niin sen kyllä oppii. Ja sitten siitä alkaa tulla pikkuhiljaa oma niin kuin tämmöinen, sitten siihen ei tarvitse enää keskittyä. Ja kyllähän se sitten tietysti tietyllä tavalla on niin, että ne lapsethan kyllä vaistoaa sen, että sitten kun tulee kokenut lääkäri, joka ei pelkää niitä yhtään, niin nekään ne jotenkin lämpiää kyllä tietysti tämmöiselle lääkärille. Mutta mulla on semmoinen olo, että kun mä menin lastentaudille töihin ekan kerran 24-vuotiaana, ja en mä ollut ikinä tavannut lapsia. Siis eli ei meidän suvussa ollut lapsia oikein, ja ei mulla itsellä ollut lapsia, että mulla oli jotenkin tämmöinen aika abstrakti käsitys lapsista. Mutta sitten vaan ruveta hommiin, ja kyllä se työ opettaa tekijänsä. Aivan samoin kuin ei välttämättä, vaikka voi tulla aivan erinomainen geriatri, vaikka vanhusten lääkäri, vaikka ei olisi omaa henkilökohtaista mummoa, jota olisi hoitanut. Eli ajattelisin, että se on jälleen semmoinen niin kuin tietyllä tavalla taito, joka kyllä siinä hyvin nopeasti, kun tekee lasten parissa töitä, vahvistuu. Ja sitten siitä alkaa tulla niin kuin ikään kuin automaattinen tilanne, että kohtaa ne lapset ja perheet, ikätasoisesti nimenomaan ne lapset. Se on mun mielestä jotenkin aika kiehtovaakin, että kaikki lapset on eri ikävaiheessa kovin erilaisia. Mä en osaa sanoa, miten mä itse toimisin aikuislääkärinä, mutta ajattelisin, että aikuislääkärikin tarvitsee hirveästi kommunikaatiotaitoja, mutta ehkä lasten kanssa se on jotenkin ilmeisempää, että sitten jos se kommunikaatio jotenkin ei toimi, tai et saa sitä lapsen ikätasoisesti sen huomiota, niin sieltä voi tulla hyvinkin nopea palaute. Mutta oikeasti nämä ihan samat elementit on kyllä kaikilla lääkärialoilla, siis sen kommunikaation ja tutkimisen suhteen. Mutta ehkä lasten kohdalla se palautteen välittömyys, jos se homma ei onnistu, niin se on ehkä mikä erottaa sen aikuispuolesta. Ja siinä tuntuu olevan niin hirveän suuri kontrasti taas toisaalta siinä, että kuinka paljon pitää huomioida sitä ehkä sitä sellaista, en nyt sano älyllistä, mutta ehkä sellaista meta-älyllistä tietoa. Aikuiset ihmiset on aika tietoisia itsestään ja asioista, miten vaikka jotkut normit toimii tai tällaisia. Lapset taas ei niin paljon, että vähän niin kuin pitää olla sitä sellaista ymmärrystä. Se on silleen, että joskus aikoinaan mua vähän loukkaskin, kun aina kokeneet lastenlääkärit sanoo, että tietyllä tavalla lastenlääketiede muistuttaa eläinlääketiedettä. Eli ihan samalla kuin eläinlääkäri tulee katsomaan niin kuin sairasta eläintä, niin kyllä siitä näkee, että se on sairas, vaikka se ei osaa kertoa sitä. Eli että tavallaan sen vaikka eläimen omistaja tai isäntä tai emäntä voi hyvinkin kertoa tarkan anamneesin. Ja sitten tarkkailemalla ja tutkimalla sitä eläintä me saa hyvin paljon tietoa. Niin siinä tietyllä tavalla pienen lapsen tutkimisessa on samoja elementtejä. Ja sitten koululainen taas alkaa kyetä jo jonkun verran kertomaan omista asioistaan aikuistyyppisemmin, mutta on totta, että siinä ikään kuin tällä muiden ihmisten kertomuksella ja sitten tällä inspektiolla, että katsotaan miten lapsi voi ja sitten toisaalta miten se lapsi tutkitaan, niin sillä on iso rooli. Eli jollain tavalla niin kuin
tämä vertaus eläinlääketieteeseen ei ole täysin tuulesta temmattu, vaikka tietyllä tavalla ollaankin kyllä hyvin tanakasti ihmislääketieteen puolella. Ehkä itsellä tarvii just enempi sitä, no Nää varmasti, koska lastentautien kurssi on vasta ensi vuonna. Ja ehkä sellainen fake it till you make it on toinen, mikä tulee mieleen. Pitää vaan ehkä itse varmasti sit lähestyä niitä tilanteita. Joku sanoo, että jotkut eläimet vaistoaa sen, jos niinku sä pelkäät niitä, niin ehkä tässä on jotenkin samanlainen intuitio myös lapsilla. Niin kuin sanoit, että ne huomaa sen, että jos on niin kuin kokenut lääkäri. Joo, mutta mä just ajattelisin näin, että sitten kun tulee kuitenkin, kaikilla on nykyään tämä yleislääkärinä toimimisjakso, niin siellähän tulee väistämättä, erityisesti maalaispaikkakunnilla, eihän siellä ole erikseen lastenlääkäreitä eikä yksityisvastaanottoja, niin kaikki tulee tutkimaan myös lapsipotilaita. Niin se on vain juuri näin, että ei muuta kuin ruvetaan rauhassa tutkimaan, kunnioitetaan sitä perhettä ja kunnioitetaan sitä lasta ja pyritään tekemään rauhallisesti tietyt asiat, niin yleensä pääsee hirveän pitkälle, kun kuuntelee ja pyrkii tekemään asiat systemaattisesti ja rauhallisesti, vaikka olisi hyvin vähän kokemusta itsellä lapsista. Tämä pitää muistaa sitten, kun tulee se ensimmäinen, en nyt sano, että välikorvatulehdus, mutta joku vastaava yleinen terveyskeskusongelma lasten kanssa. Ensimmäiset sellaiset fiilikset, mitkä mulla tuli näistä asioista, mitä sä oot puhunut tässä, miten sä esität, ja sulla on tosi paljon tietämystä näistä asioista, niin mä arvostan sitä tosi suuresti. Ja siksi haluaisinkin kysyä, että mikä on saanut sut innostumaan niin kovasti niin kuin lastentaudeista ja sit erityisesti lasten infektioista? Se on hyvä kysymys. Tämä on aina semmoinen, että sitä ei välttämättä itsekään hahmota, mistä asioista on välttämättä kiinnostunut ennen kuin sitä tekee. Mullahan oli tosiaan se, että silloin kun mä opiskelin, niin mä kyllä tiesin, että mä todennäköisesti haluan jollekin diagnostiselle alalle. Mietin jopa psykiatriaa, mutta ajattelin ehkä enemmän sisätautia ja neurologiaa. Ja joskus elämässä voi olla se, että sattuma ratkaisee, että sitten kun mä olin juuri valmistumassa 6. vuonna, mä tiesin, että milloin mä saan paperit ulos, ja siihen aikaan ei ollut vielä, internet oli jo keksitty 90-luvulla, mutta sitä ei oikein käytetty mihinkään, ei ollut siis tavallaan sähköposteja, ei ollut tavallaan tämmöisiä kanavia hakea töitä, niin edelleen käytettiin paperi-ilmoitustauluja, niin sitten meidän Lääkiksen Killan ilmoitustaulu oli semmoinen pieni paperilappu, jossa luki, että Kainuun keskussairaala haluaisi 3 kuukaudeksi lastentautien erikoistuvan lääkärin sijaisen. Ja mä ajattelin, että tässä kohtalo on puuttunut peliin, että se päivämäärä oli juuri se, milloin mä valmistun. Eli mähän soitan sinne ja mä sain sen paikan. Ja se oli varmaan se kokemus, että mä lähdin oikeastaan kokeilemaan sitä alaa aika rohkeasti, että katsotaan, mitä tämä 3 kuukautta on. Ja Kainuun keskussairaala on aivan erinomainen koulutuspaikka. Se on edelleenkin aivan erinomainen koulutuspaikka. Ja sinä aikana mä päätin, että tämä on mun homma. Mä jotenkin koin, että vähän tulee semmoinen tilanne, että kun olisi tullut kotiin. Mulla kurssilla oli semmoinen ajatus, että tämä on kiehtova ala, mutta mä en jotenkin ollut vielä ollenkaan varma siitä, että onko tämä mun homma. Mutta sitten sen jakson aikana se jotenkin kristallisoitu mulle, että tämä on se, mitä mä haluan tehdä. Ja sitten OYSissa, kun mä tulin ensimmäiselle jaksolle, niin usein meillä alkaa lasten infektiotaudeilla se homma, niin mä jotenkin huomasin, että mun tavallaan semmoinen diagnostinen ajattelutapa, semmoinen erotusdiagnostinen ajattelutapa ja aika nopea tietyllä tavalla analyyttinen päätöksentekokyky ja kuitenkin tavallaan yhdistettynä siihen, että mä oon kuitenkin ehkä tämmöinen ihmislähtöinen ihminen tietyllä tavalla, niin kuin ainakin kommunikaatiossa, niin se soveltui äärettömän hyvin lasten infektiotauteihin, joka on semmoinen aika nopea ja monipuolinen ala, jossa pitää erottaa ne hyvin vaikeasti sairaat siitä isosta joukosta lievemmin sairaita potilaita. Ja sitten siinä vaiheessa, kun mä kysyttiin sitä tutkimusryhmään sille samalle alalle, professori Matti Uhari, joka on nyt ollut emeritusprofessorina jo useamman vuoden, niin jotenkin se yhdistelmä sitä, että aika varhaisessa vaiheessa rupesin tekemään myös tutkimustyötä, ja se oli nimenomaan kliinistä tutkimusta, joka pyrki edistämään niiden potilaiden hoitoa,
joista itse olin kiinnostunut, niin se varmaan tämä yhdistelmä oli jotenkin semmoinen voittajakombinaatio. Ja jotenkin mä ajattelisin, että minulle on sopinut hirveän hyvin tämmöinen yliopistomaailman työskentely, jossa mä oon hirveän paljon päivystänyt nuorempana vuosia ja vuosia, aivan valtavia määriä. Ja sitten toisaalta tehnyt myös tutkimustyötä, niin se kokoaa tavallaan semmoista osaamispakkia. Ja tavallaan koko ajan tulee jotain uutta, mutta miten mä sanoisin, että maailma ei tule koskaan valmiiksi, niin tässä on helppo ikään kuin pysyä innostuneena. Aina tulee jotain uutta. Ja potilaat on joka kerta erilaisia, että vaikka monia asioita on nähnyt, niin aina tulee jotakin yllättävää. Viimeisimpänä toki esimerkiksi tämä koronapandemia, jota infektiolääkärinä olen ikään kuin odotellut sitä pandemiaa noin 20 vuotta ajatellen, että jossain vaiheessa se tulee, koska mä tiedän, että infektiotaudit alana on sellainen, että koskaan ei tiedä, mitä on nurkan takana. Ja sitten se kuuluu myös tähän alaan, että pitää olla tietynlainen semmoinen niin kuin kyky, semmoinen kriisitietoisuus, että me voidaan joutua muuttamaan hyvin monia asioita hyvin nopeasti, kun tapahtuu uusia asioita maailmassa. Mä olin itse tuossa Kajaanissa, tai Kajaanin keskussairaalassa manuilemassa tuossa jouluna päivystyksessä, ja kyllä mullakin tuli sellainen tosi tervetullut olo sinne. En tiedä, mikä se niiden taika tai yksittäinen ainesosa siinä on, että miten ne tekee sen, mutta... Siis täällähän kaikki meidän alueen keskussairaalat on aivan erinomaisia, mutta mun oma henkilökohtainen teoriani kainuulaisista, jos kaikki kainuulaiset, jotka nyt tätä kuulee, niin siis tämä on toki, tässä on nyt siis, tämä on nyt viitsi, jos joku ei niin kuin pitää ottaa tämmöinen ennakkovaroitus, että nyt, nyt ei puhuta tiedettä. Mutta mä oon jotenkin ajatellut, että Kainuussa on ollut niin kovat olosuhteet siellä nälkämaassa, että ainoastaan todella fiksut ja vielä ne, joilla on ollut hyvä huumorintaju, on voinut jäädä henkiin. Ja semmoinen olo mulla on aina Kainuussa, kun mä menen sinne, että ne on älykkäitä ja hyvin huumorintajuisia ihmisiä semmoisella pienellä, semmoisella pikantisti mustalla vivahteella, vähän niin kuin maustetytöt. Eli niin kuin maustetytöt musta edustaa semmoista lähes puhdasveristä kainuulaisuutta. Eli jotenkin, mutta meillä on kaikki meidän keskussairaalat on mahtavia. Kokkola on fantastinen, ne on ihan siis ne on niin lämminhenkisiä. Ja siellä tämä suomenruotsalaisuus tuo semmoisen tietyn lämpimyyden ja semmoisen kommunikaatiotaidot, mitä ei välttämättä muualla ole. Kemin vahva valtio on se, että se on näistä paikoista se, joka on lähellä, jossa voi pendelöidä. Ja sitten taas Rovaniemihan on niin kuin aivan oma lukunsa, että Lapissa on myös sellainen omaleimainen, tosi kiva tunnelma. Että meillä on kyllä silleen minusta ihana tilanne meidän alueella, että meidän kaikki keskussairaalat on jotenkin aivan todella kivoja paikkoja. Kyllä, tuossahan oli hyviä tällaisia vähän niin kuin pikku tiisereitä noista eri kaupunkien keskussairaaloista. Ihan varmaan tykkäävät, varmasti jos kuulevat hekin, ja varmaan ihmiset, ketkä on ollut siellä vaikka töissä tai on menossa töihin, niin varmaan tietyllä tapaa myös sitten huomaa näitä piirteitä siellä ihan ehdottomasti. Huomasitko, että olisi ollut jotain sellaisia niin kuin yksittäisiä käännekohtia kuitenkin, jotka on niin kuin vaan ollut kasvattamassa niin kuin sitä niin kuin sun henkilökohtaista sellaista kiinnostusta tätä alaa kohtaan? Joo, toi on hirveän hyvä kysymys. Ja tämä on varmaan semmoinen, että varmasti näitä on, mutta mulla varmaan on jotenkin ollut aika semmoinen älyllinen prosessi, että jos nyt karkealla tavalla sanotaan, niin jollain tavalla, silloin kun mä mietin esimerkiksi psykiatriaa yhtenä vaihtoehtona, niin yksi vaihtoehto mulla oli, että sitten mä jotenkin ajattelin, että se lapsuus ja nuoruus on kuitenkin se aika, milloin tehdään, missä se efekti voisi olla kaikista suurin. Ja sitten toisaalta, vaikka musta ei tullut psykiatria, niin mä jotenkin edelleen ajattelen, että se mitä tapahtuu lapsena ja nuorena, niin sillä on valtava vaikutus ihmisen koko loppuelämään. Toisaalta niin, että lapsen hyvä hoitaminen jostakin niin kuin äkillisestä sairaudesta, niin siinä esimerkiksi voitetut elinvuodet voi yhtä lasta kohtaan olla vaikka 80, joskus jopa 100 vuotta, kun taas aikuispuolella usein hoidetaan hyvin pitkälle sairaita potilaita ja panostetaan elämänlaatuun ja muutamaan hyvään elinvuoteen, jos saadaan. Ja se on äärettömän arvokasta myöskin, mutta tietyllä tavalla niin kuin
lastentaudeissa on kyllä tämmöinen elementti, että vaikka aikuispuolen lääkärit varmaan ei arvosta tätä, mutta onhan se nyt niin, että ne lapsipotilaat on tietyllä tavalla arvokkaampia kuin aikuispotilaat, johtuen vaan siitä, että heillä on enemmän elinaikaa jäljellä. Että jos ajatellaan tämmöistä quality-tyyppistä ajattelua, quality adjusted life years, niin jos me pystytään yksinkertaisella hoidolla lapsipotilaalla hoitamaan joku tilanne kuntoon, niin sillä saavutettava terveyshyöty on hyvin, hyvin suuri. Eli se on sillä tavalla hyvin motivoiva. Toisaalta toki niin päin, että jos me tehdään joku virhe, mikä on tietysti aika harvinaista, mutta jos meidän toiminta johtaa potilaan menehtymiseen, usein se ei ole missään nimessä tietoinen eikä tahallinen virhe, mutta se voi olla kerta kaikkiaan, että hyvin monet asiat menee yhtä aikaa pieleen. Ja jos potilas sitten menehtyy ja tulee sellainen olo, että se osittain johtuu myös omasta toiminnasta, ei välttämättä missään nimessä tahallista, niin silloin myös nämä menetykset on äärettömän suuret. Eli siinä menetetään valtava potentiaali. Eli niin kuin mä en osaa kertoa semmoisia, niin joku muu osaisi kertoa ehkä semmoisia konkreettisempia hyviä tarinoita, mutta että mä niin kuin jotenkin varmaan mulla se pohdinta oli myös osin tämmöistä aika älyllistä. Tämä ehkä kertoisi sinulle tässä vaiheessa tähän kysymykseen. Joo, musta toi oli äärimmäisen hyvä vastaus, koska mä oon nyt viime aikoina tosi paljon perehtynyt siihen, että mitä, ja miksi tämä podcastkin on niin kuin syntynyt, niin on se, että mitä itse haluaisi sitten tehdä joskus isona, aikuisena ja viisaana ja vahvana, kun on valmis, tai olen just lähtenyt kiinnostumaan siihen, että olisi mahdollisimman suuri se vaikutus, kun lapsilla on niin suuri se potentiaali, että se, vaikka niin kuin säkin sanoit, että on arvokasta ne elinvuodet myös siellä lopussa, mutta että tässä niin kuin se vaikutus on todella suuri. Ja eihän sitä voi kieltää, jos niin kuin vertaa puhtaasti sitä matikkaa siinä, just vaikka niitä kuolia. Ja jos ajattelee, kun näitä on tehty näitä priorisointilistoja, niin jos ajattelee, että mitkä on niitä tauteja, joiden hoito pitäisi kaikissa tilanteissa turvata, niin oikeasti 2 asiaa mun mielestä nousee yli kaiken. Eli synnytyksen hyvä ja turvallinen hoito, koska se on äärettömän vaikuttavaa toimintaa. Eli sekä vastasyntyneen että äidin kuolema, niin ne on ihan täysiä katastrofeja ja siinä menetään valtavasti näin. Ja se on usein näissä priorisointilistoissa kaikista eniten kärjessä ja se tietyllä tavalla liippaa myös lastentauteja. Ja sitten niin kuin hyvin lähellä kärkeä on sitten ilman muuta lasten infektiotautien tehokas ehkäisy ja hoito, joka osin on onnistunut rokotuksin, mutta meillä on edelleen niin kuin tavanomaisia lasten infektiotauteja, jotka voidaan hyvin yksinkertaisilla asioilla hoitaa. Mun yksi työkaveri on ollut lasten infektiolääkärinä näillä SPR:n niin kuin tavallaan katastrofialuekomennuksilla ja hän kertoi, että kun hän lähti sinne, niin hän ajatteli, että hän hoitaa siellä sitten tämmöisiä jotain eksoottisia tauteja niillä katastrofialueilla. Niin hän hoiti siellä itse asiassa aivan niitä samoja tauteja, mitä me hoidetaan lasten infektio-osastolla, mutta vaan äärialkeellisissa olosuhteissa. Jos lapsella on vaikka keuhkokuume tai virusinfektion aiheuttama hengitysvaikeus, niin meidän hoidoille, jotka on yleensä varsin yksinkertaisia, se lapsen ennuste on yleensä erittäin hyvä. Ja sitten taas, jos mennään alkeellisiin olosuhteisiin, jos niitä yksinkertaisiakaan keinoja ei ole käytössä, niin siinä menetetään aivan valtava potentiaali, niin kun, siis ja se vaikuttavuus on aivan valtavan suuri. Ja toki sitten kirurgiassahan on tiettyjä alueita, että ilman kirurgiaa ja muuta, niin traumojen hoitoa, tiettyjen vatsakatastrofien hoitoja, ne on myös äärettömän vaikuttavia hoitoja. Mutta kaikki erikoisalat ovat tärkeitä, mutta tietyllä tavalla voi sanoa, että ehkä lasten infektiotaudesta voi tulla sellainen harha, että ikään kuin tämä asia olisi ikään kuin voitettu, koska lapsia ei menehdy, mutta se kyllä ei perustu mihinkään muuhun meillä kuin siihen, että meillä on toimiva, hyvä rokotusjärjestelmä ja lisäksi meillä on erittäin toimivat lasten päivystykset ja avoterveydenhuollon päivystykset ja hyvin toimivat lasten osastot. Esimerkiksi meillä lasten infektio-osastolla käy vuosittain noin 2000 lasta ja meidän lasten erikoissairaanhoidon päivystyksessä noin 5000 lasta. Ja kaikki nämä lapset on potentiaalisesti semmoisia, jotka alkeellisissa olosuhteissa voisi olla hengenvaarassa. Eli että tämä skaala
niin kuin mitenkä sitä asiaa ajattelee, niin meillä on itse asiassa hyvin paljon semmoisia hyvin yksinkertaisin keinoin tehokkaasti hoidettavia tauteja. Mutta jos meiltä otettaisiin esimerkiksi lisähappi, antibiootit pois meidän keinovalikoimasta ja nykyaikainen tehohoito, niin meidänkin lasten kuolleisuus olisi 10 kertoja suurempi kuin se tällä hetkellä. Onko sulla niinku tälleen mielen päältä heti heittää jotain sellaisia vaikka kehityksen kohteita tai tutkimuskohteita, millä voisi just parantaa vielä vaikka ääriolosuhteissa just sitä, että niitä lapsia saisi hoidettua, mutta eiköhän ne ole noi perusasiat, mitä meillä on täälläkin just. Hyvät rokotusjärjestelmät ja antibiootit ja kaikki tällaiset perusasiat niin sanotusti. Kyllä, joo. Mutta kyllä on varmasti, jos ajattelee globaalisti, niin malarian tehokas rokote, joka nyt, jos mä jotenkin ajattelen, että jos tästä koronapandemiasta jotakin hyvää seuraa, niin esimerkiksi jos se johtaa mRNA näiden rokotteiden uuteen aikakauteen, että se tavallaan hyvin nopeutetusti otettiin käyttöön aiemman perustieteen tekemät tutkimustulokset, ja jos se johtaa siihen, että esimerkiksi me saadaan niin kuin keitettyä tehokas malariarokote, samoin meillä on, anteeksi, mulla tippui airpod korvassa. Joo, niin mä ajattelinkin, kuulosti siltä. niin kuin, kun on pikkusen pienet korvakäytöt, niin nämä joskus irtoaa vahingossa. No niin mä olin siitä puhumassa, että mä ajattelisin, että esimerkiksi jos me saataisiin vaikka malariaan tämmöinen nykyaikainen tehokas RNA-rokote, tai jos me saataisiin näihin tavanomaisiin vielä jäljellä oleviin virusinfektioihin, joista ehkä tärkein, joka kaipaisi nopeaa parannusta, on RS-virus, eli tämmöinen respiratory syncytial virus, joka tuo isojen epidemioiden aikana valtavasti pieniä vauvoja sekä tehohoitoon että osastohoitoon. Jos me tälle puolelle saadaan tehokkaita rokotteita, tai toisaalta esimerkiksi viruspuolelle, että lasten virusinfektiot on erittäin paljon tuo lapsia nykyäänkin vielä sairaalaan, niin jos me saataisiin sinne vaikka tämmöisiä moderneja antiviraaleja, koska joskus tämmöinen katastrofi itse asiassa ruokkii innovaatioita, ja niitä innovaatioita voi tulla sitten muillekin aloille, aivan kuin HIV-epidemia, joka oli täydellinen katastrofi 80-luvulla, niin se on valtavasti ruokkinut niin kuin viruslääkepuolen kehitystä. Ja nyt käytännössä sekä HIV että sitten nämä veriteitse siirtyvät hepatiittivirukset, niin nämä on käytännössä täysin hoidettavissa olevia tauteja nykyisin. Niin mulla on semmoinen pieni toivo esimerkiksi tästä koronapandemiasta on, että sitä voi tulla semmoinen innovaatiobursti, että se niin kuin tavallaan tulee semmoinen sykäys, joka parantaa monien muidenkin sairauksien hoitoja. Ja voi olla, että ne taudit, joita me juuri nyt tällä hetkellä hoidetaan lasten infektio-osastolla, saadaan olennaisesti hävitettyä, ehkä mahdollisesti 10-30 vuoden aikana. Eli mun mentori, tämä Matti Uhari, onkin monesti sanonut, että lääkärin tärkein tehtävä, erityisesti lasten infektiolääkärin tärkein tehtävä, on yrittää tehdä itsestään työtön, eli pyrkiä vähentämään potilaita. Eli se, niin kun, sitten mä olisin täysin tyytyväinen mun rooliini, jos olisi sellainen päivä, että lasten infektio-osasto on täysin tyhjä, meidän päivystys on täysin tyhjä, ja minun palveluksiani ei enää tarvita, niin silloin ajattelisin, että nyt työ on saatu päätökseen, ja silloin voi että se pitäisi myös kaikkien muidenkin lääkäreiden muistaa, että meidän pitäisi tavoitella tilaa, jossa me ollaan tarpeettomia. Kyllä, tuo on äärimmäisen hyvä pointti. Varmaan sellainen, mitä on todella hankala saavuttaa, mutta siis ajatuksen tasolla, siis eikö se noin ole, eikö kuitenkin lääkärit toivo, että ei niitä, että potilaat olisi terveitä loppujen lopuksi? Joo, periaatteessa kyllä, mutta meillä on esimerkiksi, ehkä ei niinkään Suomessa, mutta esimerkiksi Yhdysvalloissa tiettyjä tämmöisiä, on niin kuin ansaintalogiikka perustuu siihen, että vaikka ihminen on opetellut jonkun tietyn toimenpiteen, ja se tekee jotain tiettyä toimenpidettä sairaalassa, ja sen palkkatulo riippuu siitä, ja sairaalan tulot riippuu siitä, kuinka monta niitä toimenpiteitä tehdään. Niin mun mielestä tämä suomalainen järjestelmä on jotenkin kauhean mukava, kun se ei ole niin julma sen suhteen, että jos meillä oikeasti loppuu jotkut potilaat, niin sitten vaan katsellaan, että no mitäs hommaa sä voisit seuraavaksi tehdä. Eli niin kuin sun koko asema ja muu ei ole siihen niin kuin sidottu. Mutta silleen mä oon, mitenkä mä sanoisin, että menee ehkä vähän kauaksi, mutta ajattelisin, että jos miettii omaa uraansa ja omaa vaikka tutkimusintressejä,
niin tietyllä tavalla voi olla hyvä tehdä vähän monenlaista tutkimusta sen oman erikoisalansa sisällä, että jos oikeasti joku tauti niin kuin häviää, että se saadaan niin kuin hävitettyä, niin oma ura ei mene siinä samalla, koska niin kuin, että jos sä tutkit vaikka vaan yhtä tautia, sanotaanko nyt vaikka esimerkkinä RS-virusta, ja sitten siihen tulee tehokas rokote ja se häviää, niin huonoimmillahan tämä voisi, jos ajattelee tämmöistä perinteistä ajatusta, että pitää vaan keskittyä yhteen asiaan, niin sehän voisi johtaa siihen, että sitten on aivan tyhjän päällä, että pitäisi mä nyt sitten tehdä. Että meidän pitäisi kestää se, että me tehdään kaikkemme, että ne sairaudet häviäisi. Ja sitten, mitenkä mä sanoisin, ja toisaalta kliinisessä tutkimuksessa ratkaista aina niitä ongelmia, mitkä sillä hetkellä on polttavia, eikä liikaa rajoittua niin kuin vaan vaikka johonkin yhteen taudin aiheuttajaan yksistään. Siinä vaiheessa pitää varmaan ryhtyä RS-virushistorioitsijaksi sen sijaan tutkijaksi, jos sitten se loppu. Mutta Kyllä, palatakseni tuohon koronavirus tai vaikka tämän pandemian aiheuttamiin innovaatioihin ja kaikki, niin varmaan sen lisäksi, että tämä rokotututkimus saa mahdollisesti jonkinlaisen boostin, niin varmaan myös se, että eri vaikka just teollisuudessa niin huomioidaan myös se, että okei, näitä rokotteita tarvitaan paljon, että se volyymi, vaikka miten niitä rokotteita pystytään valmistamaan, niin sekinhän varmasti paranee nyt, koska niitä tarvitaan paljon. Varmaan niin monet asiat niin paranee. Ilman muuta, kyllä. Tässä on varmaan hyvä sivuta tai aasinsiltana hypätä sitten siihen, että mitä mieltä sä oot, että miltä lastentaudit ja lasten infektiotaudit niin näyttää 10 tai 20 tai jopa 30 vuoden päästä? Jälleen tosi hyvä kysymys, ja mä jotenkin ajattelisin, että hirveän pitkään on puhuttu siitä, että tämmöinen sosiaalipediatria ja psykososiaaliset asiat tulee korostumaan, mutta ajattelisin, että se mitä mä ehkä olen nähnyt, niin meillä tavallaan tulee todennäköisesti meidän alalla korostumaan harvinaissairausdiagnostiikka, koska tämmöinen esimerkiksi koko genomin laajuinen diagnostiikka ja etenkin exomin lukeminen, tämmöinen whole exome sequencing eli BES-tutkimukset, ne on tullut nyt viimeisen 5 vuoden aikana täysin rutiininomaisiksi tutkimuksiksi. Että mä ajattelisin, että tiettyjen perinnöllisten, erityisesti lastentautien alalta sekä primaarien immuunivajeiden että tiettyjen hematologisten tautien, toisaalta lasten neurologisten tautien osalta. Mä luulen, että meidän ymmärrys niistä tietyistä harvinaissairauksista ja niiden mekanismeista paranee, ja meille voi tulla semmoisia ihan uusia avauksia, ja voi olla, että tämmöinen ikään kuin genomilääketiede tulee nivoutua aika niin kuin tiiviiksi osaksi lasten tauteja. Ja näinhän on puhuttu varmaan pitkään, mutta nyt viimeisen 5 vuoden aikana siitä on tullut jotenkin, mitenkä mä sanoisin, konkreettisesti todellisuutta, että me täysin rutiininomaisesti todetaan lapsilta uusia harvinaissairauksia. Viimeisimpänä esimerkkinä olin yhtenä kliinikkona hoitamassa potilasta, josta sitten immunologiset perustutkijat selvitti täysin uuden vaikutusmekanismin, ja sen potilaan, OUSissa hoidetun potilaan luuydinkuva tulee olemaan nyt tulevan Blood-lehden kannessa, johtuen siitä, että siinä löydettiin uusi geenivirhe ja siitä johtuva tämmöinen niin kuin hemofako, tai siis semmoinen tietynlainen vaikea henkeä uhkaava verisairaus, joka voidaan hoitaa kantasolusiirrolla. Tämä on niin kuin yksi aspekti. Sitten toisaalta on tosi kiinnostavaa nähdä, mitä tapahtuu näille meidän niin sanotuille tavallisille räkätaudeille. Mä jotenkin ajattelisin, että jos me saadaan tehokas ehkäisy tai hoito rinoviruksiin, RS-virukseen ja toisaalta vielä tehokkaammat ennaltaehkäisykeinot vaikka influenssaan, niin meidän infektio-osasto voi näyttää aivan toiselta. Eli esimerkiksi tämä rinovirus, jota pidetään niin sanottuna tavallisena nuhaviruksena, niin se itse asiassa tuo merkittävän määrän pieniä lapsia ja myös isompia lapsia tehohoitoon, johtuen siitä, että se triggeröi tämmöisen vaikean hengenahdistuksen. Se tuo myös lapsia tosi paljon osastohoitoon. Eli mä jotenkin ajattelisin, että olisi hienoa 30 vuoden kuluttua, jos meillä olisi siihen jonkinlainen täsmällinen joko ennaltaehkäisy tai hyvin tehokas viruslääkehoito.
Ja se on niin kuin tavallaan, mitä mä ajattelisin, että olisi hienoa nähdä, että se infektio-osasto olisi tyhjä. Mutta sitten niin kuin kolmas asia on varmaan se, että mitä itsekin tutkin, on nämä normaalin mikrobiomin, eli meidän normaaleiden bakteereiden ja elimistön välinen vuorovaikutus, jota me edelleen ymmärretään hätkähdyttävän huonosti. Ja toisaalta, mitä meidän hoidot, esimerkiksi antibioottihoidot vaikka synnytyksen yhteydessä, mitä ne vaikuttaa, miten me voidaan vaikka vaikuttaa siihen, että keisarileikkauksella syntyneet lapset ei saisi vaikka siitä muuntuneesta mikrobiomista mitään haittoja. Ne haitat ei välttämättä ole valtavan suuria yksilökohdalla, mutta väestötasolla sillä saattaa olla merkitystä. Ja mä uskoisin, että sieltä voi löytyä semmoisia ihan uusia mekanismeja, jotka voi olla terveydelle hyvin merkityksellisiä ja joilla voi olla jopa merkitystä lihavuuden ja kardiovaskulaarisairauksien ja tämmöisten hoitoon. Eli sitä mä odotan kyllä mielenkiinnolla, että mitä siltä alalta tulee ja tuleeko sille puolelle jotakin tämmöistä diagnostiikkaa tai hoitoa. Voi olla, että ei, mutta se on kiinnostava asia, koska sitä tutkimusta tehdään paljon ja osahan tämmöisistä tutkimusaiheista voi osoittautua, että ei siinä sitten ollutkaan mitään ratkaisua löydettävissä tai ei se muuta mitään. Mutta nämä on ehkä ne sellaiset 3 aspektia, mitkä mä nostaisin esille. Tavallaan se sosiaalipediatria tietyllä tavalla, että meidän pitää niin kuin ottaa, ainakin pediatressiin sitten oli nämä antiviraalit ja sitten tämä harvinaistautidiagnostiikka ja sitten myös ehkä tämä mikrobiomi. Nämä kuulostaa siltä, että näitä varmasti kannattaa seurata jollain tavalla, että jos on niin yhtään kiinnostusta. Ja sitten se on tietysti sit se on tosi kiinnostavaa nähdä, että mitä nämä machine learning, eli tämmöinen koneoppiminen, keinoäly, innovaatiot, että nythän ne on hyvin alkeellisia vielä kliinisessä työssä, mutta että tuleeko meille oikeasti jotakin semmoisia työkaluja, jotka merkittävästi voi auttaa siinä diagnostisessa prosessissa seulomaan sitä dataa ja tekemään semmoisia älykkäitä hälytyksiä. OUSissahan on minusta yksi kehittyneimpiä tietojärjestelmiä, ja meilläkin tavallaan esimerkiksi on käytössä tämmöinen Pediatric Early Warning Score, eli se ohjelmisto tekee tietyn hälytyksen, jos tietyt tämmöiset elintoiminnot, niiden arvo on huolestuttavalla tasolla. Mutta se on hyvin yksinkertainen algoritmi, mutta se mua myös kiinnostaa nähdä, että tämä valtava hype, mikä liittyy tähän koneoppimiseen ja keinoälyyn, niin missä vaiheessa se oikeasti realisoitu semmoiseksi, että se oikeasti muuttaisi meidän potilaiden hoitoa. Ja tuleeko meillä lopulta olemaan 30 vuoden kuluttua joku semmoinen keskuslaskimo OUSissa, joka koko ajan seuloo kaikkien potilaiden kaikkea dataa ja tekee hälytyksiä. Että nyt on hyvin yksinkertaisia algoritmeja, jotka tekee hälytyksiä, mutta se on myös kiinnostavaa nähdä, että mihin asti se etenee. Että tavallaan kun laskentatehoa löytyy ja ne menetelmät alkaa olla yhä enemmän niin kuin arkipäiväisiä, niin milloin niistä tulee kliinisesti sovellettavia ja tuleeko meille jopa oma erikoisala, joka perehtyy vaan tähän. Vähän niin kuin, että jos meillä ehkä tarvittaisiin yhä enemmän ja enemmän tähän genomilääketieteeseen perehtyneitä ihmisiä, niin voi olla, että me tarvittaisiin myös itse asiassa tämmöinen rajapinta erikoisala tämmöiselle. Mutta siinä ollaan vielä aika alkutekijöissä, mutta jos mä haluaisin jotain visioida, niin voi olla, että siellä tulee semmoisia avauksia seuraavan 10-30 vuoden aikana, mitkä voi muuttaa meidän käytäntöä merkittävästi. Aivan varmasti. Siis vitsit, mulla tulee aina kylmiä väreitä, kun puhutaan tekoälystä. Tämän lisäksi mulla tulee mieleen niin kuin eettiset kysymykset tuosta tekoälystä, että kuitenkin nykyäänkin, vaikka on aika yksinkertaisia algoritmeja, puhutaan vaikka YouTube tai Instagram, kun se ehdottelee niitä videoita tai kuvia. Ne on pelottavia, kun ne on niin osuvia. Kyllä, että miten sitten vaikka tällaiset algoritmit, jotka saattaa olla tosi yksinkertaisia ja kun ne kuitenkin saattaa kehittää itseään eksponentiaalisesti jossain vaiheessa, jos niitä opetetaan niin kuin oppimaan yhä paremmin asioita, niin miten ne sitten tulee vaikuttamaan vaikka lääkärin päätöksentekoon tästä? Tämä nyt on vähän tällaista, no niin, foliohatut päähän, mutta... Se on minusta hirveän kiinnostava kysymys, että esimerkiksi jos radiologiaan pystytään vaikka luomaan jotakin algoritmia, niin mikä on sitten se radiologin rooli? Ja miten sitä koulutetaan, sitä algoritmia, ja kuinka hyväksi se oppii? Tai toisaalta joku laboratorioarvojen tai EKG tai
EEG tai jonkun muun tämmöisen monimuotoisen datan tulkinnassa, niin mikä tulee olemaan ihmisen ja mikä on olemassa koneen rooli ja miten ne tekee yhteistyötä, niin se on minusta hirveän kiehtova ajatus. Ja todella, kyllähän se on, vaikka se on aika kaukana kliinisestä lääketiedestä, niin onhan se pelottavaa ne niiden algoritmit, miten ne toimii ja kuinka hyvin ne toimii, jos ajattelet, mitä ne vaikka ehdottaa musiikkia tai muuta. Et välillä ajattelen, että algoritmi tuntee minut paremmin kuin kukaan muu minun tuntemani ihminen, niin se on tietysti niin kuin jotenkin aika pysähdyttävää. Mutta juuri näin, että se on kyllä hyvin kiinnostavaa nähdä, että miten siinä mennään. Ja edelleenkin, jos palataan tähän lastentautien erikoisalaan, niin se lääkärin roolihan kuitenkin se sosiaalinen komponentti ja se lääkärin työn ydin, niin sehän ei häviä mihinkään. Eli kaikki ne ammatit tulee säilymään, jossa tarvitaan ihminen ihmiselle. Ja joku semmoinen, joka on ikään kuin asiaan perehtynyt ja joka tukee sitä perhettä ja pyrkii valitsemaan sen parhaan hoidon ja tulkitsee niin kuin ihmisten kielellä sitä asiaa ja tuo ne arvot siihen päätöksentekoon. Niin siinä mielessä mä ajattelisin, että oikeastaan kaikki kliiniset lääketieteen alat, jossa ollaan ihmisten kanssa tekemisissä, niin nämähän on hyvin semmoisia turvattuja riippumatta siitä, mitä koneoppiminen tai muu tuo mukaan. Ja ne on sitten jälleen apuvälineitä, mutta se kova ydin tapahtuu aina sen ikään kuin sen lääkärin ja perheen ja toisaalta lääkärin ja lapsen välillä. Et varmasti jos lähitulevaisuudessa tulee jotain tällaisia algoritmeja, niin ne on nimenomaan vaan sitten työkaluja just vaikka johonkin seulontaan, niin kuin sanoit. Kyllä. Et kuitenkin se on hankala opettaa tietynlaisia arvoja. Siitäkin käydään paljon keskustelua, että pystyykö niitä opettamaan hirveän hyvin. Joo. Algoritmeille just jotain arvoja ja tällaisia. Että niin kuin paljon on sitten kuitenkin edelleen tehtävissä ihmisten toimesta niin sanotusti. Kyllä. Oliko sulla itsellä muuten, oliko sulla jotain, mitä sä olisit halunnut tietää ennen kuin sä päädyit just tähän lastentauteihin? Oliko mitään sellaista, no vitsit, oispa joku kertonut mulle tästä? Lääkis on silleen mahtava, että kun pääsee kaikille kursseille ja pääsee vähän niin kuin näkemään semmoisen ikään kuin häivähdyksen siitä, että mitä se on, mutta siitä alasta. Mutta esimerkiksi pediatriassa meidän kurssilla korostuu ehkä tietyt asiat, esimerkiksi poliklinikkapotilaat, jotka on usein aika, mitenkä mä sanoisin, me käytetään vähän tämmöistä poliittisesti epäkorrektia termiä kuin pintasairas, eli jotka ei ole hyvin sairaita. Että oikeasti varmasti esimerkiksi pediatriassa mun työ koostuu kuitenkin tämmöisten selvästi sairaiden potilaan hoidosta aika pitkälle, jotka on vakavasti sairaita, jotka hoidon tiimissä mä oon osana. Ja monesti ehkä kurssilla vaikka jos on, niin nämä tämmöiset hyvin vaativat potilaat tietyllä tavalla ehkä siivotaan pois lääketieteen opiskelijoiden näkyvistä. Eli teillä on ikään kuin rakennettu semmoinen, niin kuin mitenkä mä sanoisin, semmoinen beta-versio, semmoinen harjoitusversio semmoisesta kuvitteellista maailmassa, jossa on näitä potilaita. Vaikka ne on oikeita potilaita, niin ne on yleensä aina hyvin, hyvin siivottuja ja valikoituja potilaita, että siellä konfliktin riski, hyvin vaikeiden päätösten riski ja sitten tämmöisten kuolemaan johtavien potilaiden riski saada teille niin kuin tutkittavaksi kandeella, niin sehän on äärimmäisen vähän. Te voitte nähdä pieniä ripauksia niistä vaikka jossain kierrolla tai muuta, mutta te ette saa niitä niin kuin omaksi potilaaksenne kovinkaan usein. Niin ehkä sen mä jotenkin ajattelisin, että tavallaan ymmärrän hyvin, että se pitää lähteä rakentamaan niistä niin kuin helpoista elementeistä, mutta jotenkin sitten on huomannut, että joskus nuorilla lääkäreillä, jotka tulee pediatrialle, niin ehkä ei ole täysin realistinen käsitys siitä, että myös lapset voi olla hyvin vakavasti sairaita ja myös lapset voivat menehtyä. Ja vaikka ei olisi siis syöpälääkäri. Syöpälääkärithän totta kai lasten syöpälääkäriksi, jotka ryhtyy, niin ne ymmärtää tämän asian kyllä. Ja ne on semmoinen oma valikoitunut rotunsa, joita kunnioitan valtavasti, koska itse en välttämättä psyykkisesti siihen kykenisi ainoana päivätyönäni. Mutta että jotenkin kaikki, ainakin erikoistumiskoulutuksen aikana, kohtaa hyvin, hyvin vaikeita asioita. Mutta jälleen niin päin, että myös ne voitot on aika suuria. Siis eli myös on äärettömän paljon semmoisia hyvin myönteisiä asioita, ja se oma toiminta vaikuttaa paljon.
Mutta tämä on varmaan sama myös muilla erikoisalalla, ja se on vähän ehkä semmoinen, että vaikka me pyritään antamaan realistinen kuva alasta, niin se teidän kokemus on ehkä jollain tavalla semmoinen helpotettu versio, että yritetään vähän niin kuin silotella, ja sitten kun joutuukin nuorena lääkärinä töihin, ja sitten sitä ei enää, niin sitä joutuu vähän niin kuin rintamalle. Että te olette vähän niin kuin kadettikoulussa, jossa kaikki on järjestyksessä, ja sitten teidät lähetetään etulinjaan. Ja sitä mä oon aina miettinyt, että onko se hyvä näin, että sitten sinne joutuu sinne etulinjaan, ja sitten siellä tapahtuu asioita, joita te ette voinut ajatella, että koskaan tapahtuisi. Mutta sittenhän se on vähän, että te kerrotte 2-3 ekaa vuotta valmistumisen jälkeen toisille ne vähän niin kuin rintamajuttuja. Ja sitten kun teistä tulee, niin kuin se ammatillinen identiteetti vahvistuu ja te rupeatte kestämään sen kaiken, mitä tähän alaan liittyy, niin sitten jutut vähenee ja sitten te enää korkeintaan valitatte kurssikavereita, että nähdessänne niin hallinnosta. Siitä voi aina sitten valittaa, niin kuin, että mitä hullua on missäkin sairaalassa nyt tehty, mikä hallinnollinen päätös on viimeksi tehty. Mutta sitten se tavallaan se kliinisen työn ahdistus, että se on jollain tavalla se kokemus monesti nuorilla lääkillä on, kun hyppäisi niin kuin jäiseen jokeen ja nyt vaan pitää selvitä tuonne rannalle jotenkin. Ja se kokemus on silleen, mitenkä mä sanoisin, että mä oon hirveänä miettinyt, että kuuluuko se kaikille tulla näin, mutta jollain tavalla se on ehkä hyvä realisoida, että lähes kaikilla erikoisaloilla, jossa ainakin tehdään ihmisten kanssa töitä, ja jos se ala on semmoinen, että potilaita voi sillä alalla menehtyä, niin tämä jollain tavalla on semmoinen asia, että sitten kun se niin kuin realisoituu todellisessa elämässä, niin se on kuitenkin eri asia kuin se harjoitusympäristökurssilla. Mutta se kuuluu lääkärin työhön ja siinä auttaa sitten tavallaan se tiimi ja se, että te teette porukalla töitä ja teidän ammatillinen identiteetti vahvistuu ja te teette juuri silloin kaikista tärkeintä työtä silloin, kun tekee semmoisien potilaiden kanssa työtä. Mutta tämä on ehkä semmoinen asia, minkä mä oon itse jälkikäteen miettinyt, että se kuva, minkä mä sain vaikka lastentaudeista kurssilla, niin se ei tavallaan, se lastentaudit, minkä minä nyt näen, se on paljon syvempi, paljon monimuotoisempi, tavallaan paljon kauniimpi, mutta myös paljon traagisempi. Eli se tavallaan se semmoinen teflon-ympäristö, mikä kurssille rakennetaan, joka on myös ihan jees, ja se on tosi tärkeää niiden perusasioiden oppimiseksi, niin sitten se tavallaan se oikea lääkärin työ ja siinä tapahtuvat asiat on vielä niin kuin, se on niin kuin semmoinen todellinen niin kuin real life experience, jota on hirveän vaikea siinä kurssin aikana ehkä täysin hahmottaa. Vaan tuli siis silmien eteen sellainen skaala, missä on niinku 2 ääripäätä, että on niinku jotenkin tosi riski, tosi sellainen ehkä sanotaanko epämukavuusalue. Ja sitten toinen ääripää on se niinku palkitsevuus, että kun aluksi lähdetään tai vaikka valmistutaan tai koetaan ekoja potilaskontakteja tai mitä liian, niin kun mennään uralla eteenpäin, niin se vähän niin kuin se väli sillä skaalalla, jos ajatellaan, että sä oot itse nollassa, niin se vähän niin kuin kasvaa koko ajan. Sä vähän niin kuin itse myös niin kuin lykit niitä seiniä sinne ääriasentoihin, mitä enemmän sä oot niin kuin siellä vaikka epämukavuusalueella tai siellä palkitsevuusalueella. Että kyllä. Tuli vaan sellainen ajatus. Joo, kyllä siinä on just jotain tämän tyyppistä. Ja tämä on ehkä hyvä niin kuin ymmärtää myös siinä vaiheessa, kun valmistuu ja alkaa erikoistumaan. Että on itse miettinyt, että se tietty tuska, mikä siihen vaiheeseen väistämättä kuuluu, niin sitä pitäisi tietyllä tavalla pyrkiä helpottamaan, mutta jollain tavalla aina se, että jos joku asia tuntuu vähän haastavalta, niin se yleensä tarkoittaa sitä, että on hyvin vahvalla tällaisella oppimiskäyrällä. Eli silloin se rinteen jyrkkyys on aika kova. Eli kun opitaan ja noustaan rinnettä ylös, niin välillä se, että sitten jos alkaa tuntumaan, että se on tosi tosi helppoa se työnteko aina, niin silloin voi aina miettiä, että onko siinä enää riittävästi haastetta ja onko nyt enää oppimassa. En tarkoita, että jokaisen vaikka 50-vuotiaan lääkärin pitäisi koko ajan tuntea hirveää tuskaa työstään, mutta voi sillä lohduttautua, että silloin kun se tuntuu vaikealta ja haastavalta, niin silloin tietää, että on erittäin jyrkällä oppimiskäyrällä, eli että myös oppimista usein tapahtuu, kunhan se ei ole täysin sietämätön se tilanne. Oppiminen ei tapahdu, jos on täysin ahdistunut. Pitää olla kuitenkin jotenkin turvallinen olo siinä tilanteessa, mutta että silloin voi tietää, että silloin kun joutuu tekemään töitä ja se on jyrkässä kulmassa se oppiminen, niin se on oikeasti työläs prosessi. Et se ei tunnu aina täysin miellyttävältä, mutta se ei saa tuntua täysin epämiellyttävältä, koska silloin
jos sulla on turvaton olo, niin silloin ei kyllä opi. Tai ahdistunut olo, tai semmoinen olo, että sä et kelpaa sille tiimille tai muuta. Kyllä. Tämähän nivoutuu tosi hyvin siihen flow-ajattelumallin niin kuin psykologi-isälle. Kukaan ei osaa sanoa sen nimeä, Mikhail Csikszentmihalyi olikaan, niin siinähän tulee just esille, että kaikessa pitää olla pikkuhaaste, että se olisi miellyttävää. Ja joku voi jopa väittää, että se flow-tila on niin kuin onnellisuutta. Jos haluat olla onnellinen tai iloinen, niin kai sulla pitää olla joku pieni haaste ja sä pääst aina siitä yli koko ajan pikkuaskelin. Tämä on vain yksi ajattelutapa varmasti tässä. Mutta joo, mä oon samaa mieltä, että sit jos se on täysin haasteetonta se työ ja täysin rutinoitunutta, jolloin ei tarvitse ikinä miettiä eikä ahdistua ikinä mistään, niin se voi tuottaa toisenlaisen psyykkisen mielipahan. Ja se voi olla paljon hankalampi korjata kuin tavallaan sellainen ylikuormittuneisuus, että tavallaan sellainen tietty ylikuormittuneisuus, mikä monesti nuorilla lääkäreillä on, niin se usein myös assosioituu vahvasti siihen työn mielekkyyteen. Että usein silloin työ, joka aiheuttaa semmoisen tietynlaisen kuormittuneisuuden, kunhan se ei mene ihan älyttömäksi se kuormittuneisuus, on todennäköisesti hyvin tärkeää työtä. Ja työ, joka on täysin rutiinia, jos ei ole mitään haastetta, ei ehkä aiheuta kuormittuneisuutta, mutta ei myöskään tuo sitä tiettyä mielekkyyttä. Mutta tällä en tarkoita missään nimessä sitä, että nuorten lääkäreiden työolojen pitää olla mahdollisimman hyvät, työmäärien pitää olla kohtuullisia, mutta yritän vaan avata sitä, että semmoinen tietty lääkärinä kasvaminen, niin siihen liittyy myös tiettyä tämmöistä psyykkistä kuormittumista, joka on ikään kuin normaalia, kunhan se pysyy tietyissä rajoissa, niin se kuuluu siihen prosessiin. Et ei voi niin kuin suoraan hypätä nuoresta lääkäristä semmoiseksi lääkäriksi, joka on ollut 25 vuotta töissä, että se vaatii ne välivaiheet. Jotenkin itsestä tuntuu, että kun sanoit, että niin ne asiat liittyy lääkäriksi kasvamiseen, niin aika monesti myös asiat, mitä on tullut nyt lääkiksessä vastaan, niin on aika vahvasti korreloinut myös ihmisenä kasvamiseen. Kyllä. Et varmasti on tosi paljon sellaista overlappia niissäkin Kyllä, just näin. asioissa. Jos halutaan ottaa vähän sellaista personal twistiä, Terhi, sinusta, mihin muuhun sä oot päättänyt kohdistaa sun aikaa arjessa? Mitä sä tykkäät tehdä vapaa-ajalla? Moni varmaan haluaa kuulla vähän sellaista työn ja vapaa-ajan tasapainottelua. Tämä on ihan hauska kysymys. Jossain vaiheessa mulla oli sellainen olo, että ihan kun oli se kaikista kuormittavin vaihe päivystysten ja kun oli omat pienet lapset, niin se oma aika jäi hätkähdyttävän pieneksi. Mutta mulla on jotenkin sellainen olo, että ne asiat, mihin mä oon kokenut intohimoa, aina on edelleen olemassa ja niihin mulla on nyt ehkä viime aikoina taas ollut enemmänkin aikaa. Mä oon kiinnostunut elokuvista ja mä oon kiinnostunut niistä jotenkin aivan erityisellä tavalla, että mä en ole kiinnostunut vaan sillä tavalla, että se on musta niin kuin hienoimpia taidemuotoja, mitä on. Sitten mä oon kiinnostunut runoudesta ja esseekirjallisuudesta ja niitä mä luen säännöllisesti. Mä oon kiinnostunut tämmöistä murhamysteereistä, mutta mä en ehkä hirveänä lue tällä hetkellä dekkareita, mutta niin kuin jollain tavalla tämmöinen klassinen whodunit on mahtava. Joo. Ja siis niin kuin, sit mä oon kiinnostunut yhteiskunnasta aika laajasti. Et mä oon tosi kiinnostunut monista yhteiskunnallisista podcasteista ja yhteiskunnallisen elämän seuraamisesta hyvin laaja-alaisesti ja luen niin kuin kanavalehteä ja semmoisia asioita. Nyt mulla ihan semmoisena viime vuosina mä oon löytänyt tämmöisen asian, mikä on musta todella, todella vähän yllättävää, että mä ajattelin, että nyt jotain pitää tehdä muutakin kuin vaan istua kotona ja lukea tai katsoa jotakin. Niin, meillä on nyt ollut sitten muutaman vuoden ajan Kärppien kausikortit, ja se on jotenkin mahtavaa, kun siitä tulee aivan valtava määrä tämmöistä informaatiota siellä pelissä kattoessa. Aivan mieletön määrä, ja sitten sä voit aina nähdä siinä sellaisia systeemejä ja tajuta, että miksi tämä ei nyt toimi, ja miten voi miettiä itsessään, että kun on ongelma, joka ei ole sinun vastuulla, niin semmoista on hauska niin kun rentoutusmielessä pohtia, että miten tästä voisi saada paremman. Niin jotenkin, siinä on jotenkin hirveän rentouttavaa, siis tavallaan, varmaan monet ajattelevat, että kärpät, että hyvänen aika, vaan hikisiä miehiä, jotka pelaa lätkää, niin mä näen sen kyllä jotenkin ehkä taas jälleen semmoisena systeemitason asiana, että siinä tapahtuu aivan valtavasti asioita, ja se on musta maagista se, että joskus se
kaikki toimii ja niiden pelaajien välillä on ikään kuin näkymättömät langat ja kaikki tietää, missä pitää olla ja se toimii se viisikkopeli yhteen. Ja välillä, sit kun se ei toimi, niin se ei toimi lainkaan. Ja se on mysteeri, tai siis se on musta aivan mieletöntä, että miten, se on hyvin kiehtovaa sen seuraaminen. Toinen peli, joka mua kiehtoo, on pesäpallo, ja sitä mä käyn katsomassa kaikki Lipon pelit, ja myös naisten pesäpalloa seuraan aktiivisesti, ja tyttäreni pelaa niin kuin pesäpalloa. Itse en ole pelannut muuta kuin koulujoukkueessa. Ja se on taas hyvin erityyppinen peli, jossa on ikään kuin shakkinappulat ovat aseteltuja laudalle, ja sitten tulee lyöjä, ja sitten katsotaan, että mikä on henkinen kantti, ja minkä ratkaisun pelijohtaja päättää tehdä, ja tekeekö kenttä minkälaisen ratkaisun, niin se on myös hyvin, hyvin kiehtovaa sen katsominen. Eli mä voin sanoa rehellisesti, että mä seuraan sekä jääkiekkoa että pesäpalloa nykyään aktiivisesti, mutta se on musta semmoinen hyvin virkistävä, ihan toinen aspekti elämässä, mikä on jotenkin kiehtova. Siis toi on aivan jotenkin uskomattoman upeata kuunneltavaa, jos toi tällainen kriittinen systeemiajattelu, vaikka niin kuin olisi vapaa-ajalla, niin no itse olen huomannut vaikka, mäkin nautin suuresti elokuvista ja just vaikka hyvin tehdyistä sarjoista. Se tarina siinä, miten se tuodaan esille, niin se on itsestä kiehtovaa. Et jotenkin se, kun niin yrittää miettiä, että onko tässä nyt ollut järkeä ja onko jossain ollut vaikka joku rako jossain kohtaa, että miksi tätä ei voinut tehdä toisin, vaikka jotain kohtausta tai että oliko näissä nyt jotain sellaista, onko tämä jatkumo ollut looginen ja tällaista niin kuin ihan, ja se ei vie niin kuin itseltä siitä kokemuksesta pois, niin kuin se lisää siihen, mutta mä tiedän, että jotkut kanssakatsojat ei välttämättä arvosta aina sitä, että kommentoi jotain kyllä, ääneen siinä. Joo, ja sitten ehkä elokuvat ja tietyllä tavalla sarjat on ehkä mulle semmoinen, että siinä mä kestän semmoisen epäloogisuudenkin niin kuin jollain tavalla, että mutta siinä on niin kuin kiehtovaa jollain tavalla nämä nimenomaan juuri niin kuin hyvin kiteytyt tarinat, ja se jollain tavalla, tämä on ehkä vähän tämmöinen kliseinen juttu, mutta tietyllä tavalla semmoinen ihmisyys, että jotenkin sekä kirjallisuus että myös elokuvat on mun mielestä jotenkin portteja siihen, että vaikka kaikenlaista on nähnyt, mutta ihmisten ymmärtäminen ja miten tietyissä tilanteissa jotenkin reagoidaan ja miten se kuvataan, niin se on jotenkin mulle poikkeuksellisen tärkeää. Pitääpä katsoa ehkä tänään illalla joku hyvä elokuva. Joo, mulla on nyt menossa joku semmoinen, kun tämä koronapandemia on ollut jotenkin ahdistavaa, niin mä huomaan, että mä katson niin kuin semmoisia vanhoja elokuvia, minä mä tarkoitan nyt niitä elokuvia, kun mä oon katsonut, kun mä oon ollut parikymppinen tai 25, eli tämmöisiä 90-luvun elokuvia, koska mulla on selvästi semmoinen olo, että kun ei tule mitään uusia elokuvia, niin mä voin hyvin katsoa näitä 90-luvun elokuvia, että niistä on riittävän pitkä aika, että vaikka mä oon ne nähnyt nuorina, niin nyt mä katson niitä uudelleen. Että mä ajattelen, että se on sinänsä ihan jännä, että jotkut niistä nostaa arvoansa, ja joistakin taas ajattelee, että tämä oli kyllä yliarvostettu aikanaan, että se on hyvin kiinnostavaa, että mitä vaikka 20-30 vuodessa tapahtuu, että jotkut semmoiset, ehkä silloin keskinkertaisena pidetyt elokuvat on pitänyt yllättävän hyvin pitteensä, tai siis semmoisen otteensa ja toisaalta toistepäin. Kyllä. Saattaa tulla sellaisia, just niin kuin sanoit, että no, tämä oli kyllä parempi silloin. Niin, näin juuri, eli että joo. No, ei siitä sen enempää, mutta juuri näin, että sitten se, mikä on hauskaa, kun elää vanhemmaksi, vanhenemista ei tarvitse yhtään pelätä, vaan se on musta hirveän hauska, että sitten on enemmän niin kuin tavallaan semmoista peilauspintaa, että sitten ne asiat, jotka on joskus kohdannut, niin sitten kun ne kohtaa uudelleen, niin se on hyvin kiinnostavaa nähdä, että se oma reaktio voi olla muuttunut, ja se näkee täysin toisin silmin sitten, kun on mennytkin 20-30 vuotta ajassa eteenpäin. Se on kiehtovaa. Ja mua ehkä pelottaisi, jos mä olisin edelleen joistain asioista samaa mieltä kuin mitä mä olin yläasteella, sanotaanko näin? Se on varmasti aika monella näin, että ainakin mä olin yläasteella niin tiukan linjan idealisti, että jos mä olisin vielä niin idealisti, niin mä olisin sietämätön. Eli niin kuin, se on juuri näin, että se voi olla joskus ihan hyvä, että tapahtuu kehitystä suuntaan toiseen. Kyllä. No vitsi, tähän tullaan loistava toinen aasinsilta. Siis jos sun pitäisi nyt palata ajassa taaksepäin, sä näet Terhi vaikka kolmosluokkalainen siis lääkiksessä tai vaikka Terhi aloittamassa erikoistumista, niin onko jotain, mitä sä sanoisit itsellesi tai jotain, mitä sä olisit tehnyt sitten vaikka toisin? Joo, mä varmaan jotenkin ajattelisin,
että älä ressaa. Siis, eli sehän siinä on, että tämä on sinänsä hirveä klisee jälleen, ja kun kaikki aina vanhemmat ihmiset sanoo, niin se kuulostaa jotenkin super ärsyttävältä, mutta oikeasti se on niin, että asiat järjestyy, ja se oma paikka löytyy. Että tärkeää vaan niin kuin kuulostella ja katella, eikä niin kuin puskea väkisin jotain, mikä ei sitten jotenkin tunnu omalta. Ja se oma paikka tulee löytymään, ja sitten kun löytää sen paikan, missä tuntuu, että ne omat taidot ja kiinnostukset kohtaa, ja vielä jos sattuu vielä löytämään hyvän työyhteisön, niin siitä kannattaa pitää kiinni, ja siihen kannattaa panostaa. Ja se tulee löytymään kaikille, mutta se vaatii vaan niin kuin kärsivällisyyttä, ja sitä ei kannata etukäteen stressata. Ja kannattaa luottaa tietyllä tavalla myös omaan intuitioon. Että vaikka jotenkin järjellä olisi päätellyt, että hei, minusta tulee vaikka urologi, niin sitten jos huomaakin, että hei, itse asiassa tämä joku aivan toisen tyyppinen ala onkin jotenkin, että mä onkin tästä kiinnostunut, niin jotenkin luottaa siihen ja lähteä kokeilemaan sitä. Että ei niin kuin ei kannata olla kauhean rigiidi eikä päättää etukäteen, mitä aikoo elämällään tehdä, vaan antaa myös niin kuin itsensä muuttaa sitä suunnitelmaa vähän niin kuin sen mukaan, miten elämä kuljettaa ja missä huomaa niin kuin tavallaan kukoistavansa, jossa niin kuin tuntee olevansa hyvin. Eli ei stressata etukäteen, vaan niin kuin se paikka tulee löytymään varmuudella kaikille. Toi oli erittäin hyvin sanottu. Siis, ja toivoisin, että kaikki, jotka kuuntelee, niin ottaa nyt vaan hyvät kuulokkeet, laittaa ne päähän ja kuuntelee tänne, että älkää stressatko. Se on ainut asia, mitä mä toivoisin vaan, että vaikka itsellekin iskostuisi tosi monesta asiasta. Saattaa mennä viikkokin jostain tapahtumasta eteenpäin ja sitten se tuntuu ihan erilaiselta, kun silloin se oli taas aivan ylitse pääsemätön. Nyt kun lähestytään loppuun, niin jotain sellaisia asioita, yleisiä vinkkejä tai oivalluksia, joita sä haluaisit antaa kandeille, jotka tätä kuuntelee? Mä vaan jotenkin ajattelisin, että muistakaa, että valtavan hieno ala, olkaa uteliaita, lukekaa, olkaa kiinnostuneita, haastakaa teidän kouluttajia sille sopivasti, ainakin sen verran, kun ne kestää. Ja niin kuin nauttikaa siitä hommasta, mitä teette. Ja älkääkä verratko ikinä, sitä mä oon yrittänyt aina nuorille lääkärille sanoa, että muistakaa, että älkää verratko itseäni johonkin hypoteettiseen, täydelliseen lääkäriin, koska ei pidä semmoista ei ole olemassa, että älkää verratko itseänne johonkin Jumala-käsitteeseen, siis sen tyyppiseen täysin abstraktiin, täydelliseen olioon, jota ei ole olemassa, vaan miettikää aina, kuinka paljon te olette oppinut siitä päivästä, kun te tulitte lääkikseen, että kuinka kaukana te olette siitä. Eli tätä epidemiologian perusasia, että compared to what, niin miettikää, mistä olette tulleet, älkääkä verratko itseänne johonkin hypoteettiseen olioon, joka on täydellinen, jota ei ole olemassa. Aamen. Aina kun mä alan miettimään liikaa tai vertailemaan vaikka itteeni tai just miettimään, että mä en riitä tai just kritisoimaan itteeni hirveästi, niin mä aion kuunnella repeatillä, kunnes mä oon eri mieltä itseni kanssa. Tämä on hyvä suunnitelma. Joo. Palatakseni vielä noihin sarjoihin, kirjoihin, elokuviin, runoihin, niin haluaisin kysyä sulta, olisiko sulla antaa vaikka elokuvasuositusta tai podcastisuositusta tai kirjasuositusta? Voi olla ihan mitä oot viime aikoina kokenut parhaaksi. Joo, mä voin jotakin. Nythän tietysti mulla on ollut silleen surullista, kun ei tule uusia elokuvia, niin mä oon jotenkin vähän ollut kynsille lyöty. Mutta mä voin sanoa pari asiaa, jotka ei mitenkään. Ensinnäkin toi Takaisin Pasilaan podcast, niin se on ihan verraton. Mä tykkään niiden tyylistä ja sehän on suunnattu nuorille ja nuorille aikuisille. Ja mä tykkään niiden otteesta, että kun se on samanaikaisesti kepeä ja tosi semmoinen tosi asiaan menevä ja tosi hyviä. Eli se on tosi hyvä ajankohtaispodcast. Samaten mun ikiaikainen julkisihastus Ruben Stiller, hän vetää tosi vahvasti edelleen Yleisradiolla, ja mä tykkään sen tyylistä, joka on yhtä aikaa itseironinen, että sitten hirveän paljon antaa tilaa sille haastateltavalle. Et mä tykkään siitä, että näin pitää pystyä suhtautumaan, että omiin erikoisuuksiinsa pitäisi pystyä suhtautumaan itseironisesti, ja se on harvinainen taito musta Suomessa, ja Ruben Stiller osaa sen. Ja sitten mä vielä sanon semmoisen, jota kaikki varmaan nyt järkyttyy, mutta mä nyt sanon, että mikä muun on tehnyt viimeisinä
kuukausina suurimman vaikutuksen, ja nyt varmaan kaikki ajattelevat, että nyt se on seonnut, niin kuin varmaan onkin, niin tämä Netflixin tämä sarja, tämä Emily in Paris, niin sehän on ihan täydellinen. Se varmaan se ongelma siinä, miksi se on saanut niin paljon semmoista shittiä niin kuin arvosteluissa on, että kun se on niin häpeilemättömän kevyt se tyylilaji, niin ihmiset ei tajua, että siinä on semmoinen valtavan paljon syvällisempi konteksti. Ja jos on ikinä, mä oon asunut ulkomailla just semmoinen 1,5–2 vuotta, niin semmoiset tosi kipeät asiat, että kun sä tulet niin kuin ulkopuolelta työyhteisöön ja sua ei hyväksytä, ja miten sä niin kuin semmoisessa tilanteessa toimit, ja miten sä suhtaudut maailmaan, niin siellä kerrotaan itse asiassa niin kuin siellä pinnan alla tosi vaikeista asioista, mutta kun se konteksti on niin kevyt, semmoinen höyhenen kevyt, ja niin jotenkin tavallaan kauniisti maalaitu, niin sitä on tehty, että se on täysin hömppäsarja, mitä se tietysti onkin. Mutta mä niin kuin sanoisin, että keveys ja huumori, niin on usein paljon syvällisempiä asioita kuin ihmiset ymmärtääkään, ja ne on vaikeita. Eli katsokaa Emily in Paris, ja sitten kun olette sen katsoneet, niin katsokaa Comedians in Cars Getting Coffee, jossa Jerry Seinfeld haastattelee koomikoita, ja he käyvät erilaisissa kahviloissa Yhdysvaltain ympärillä, ja aina esitellään uusi auto, usein vanhanaikainen, mahdottoman hieno auto, joka on valittu nimenomaan tälle kyseiselle vieraalle. Jerry Seinfeldillä on varmasti vahvoja Asperger-piirteitä, kun sitä katsoo, niin aistii tämän, mutta fantastinen formaatti, ja parhaimmillaan ne keskustelut on aivan mahtavia. Ja sitten vielä ihan viimeisenä, niin sit jos on vähän sellaisella räävittömämmällä tuulella, niin katsokaa Jim Jeffriesin stand-up-komiikkaa Netflixiltä. Ja sehän on räävitön, mutta valtavan älykäs ja fiksu australialainen stand-up-koomikko, joka nykyään asuu Yhdysvalloissa. Ja jälleen se, että hänestä muistetaan se, että hän puhuu räävittömästi, mutta jälleen sillä pinnan alla on itse asiassa äärimmäisen syvällinen ihminen, joka on todella hyvin tekee stand-up-komiikkaa. Tässähän tuli tosi paljon, piti ihan niin kuin täällä kynäsyyhyten ottaa muistiinpaneet, okei, näitä kaikki. Ja siis ehdottomasti pitää kuunnella Ruben Stilleria, että saa vähän sellaista haastattelijana myös sellaista itseironiaa ja komiikkaa mukaan tähän kaikkeen. Ja siis on ehdottomasti samaa mieltä tuosta komediasta ja huumorista ylipäätään, että sehän on vaan niin tosi hieno tapa vähän niin kuin salaa opettaa ihmisille asioita elämästä tietyllä tapaa. Että siihen voi pukea niin paljon asioita. Joo, mä jotenkin tykkään semmoinen hyvä stand-up-komiikka, toisaalta myös mikä tahansa hyvä komedia, niin sehän on hyvin mielenkiintoinen, että siinä usein yhdistyy älykkyys, tunne ja vielä joku semmoinen ristiriita, joka on tunnistettu. Eli se on kyllä musta hirveän kiehtova. Että tietyllä tavalla, vaikka se on aika kaukana lääkärin ammatista, niin lääkärin ammatissa käsitellään nimenomaan näitä samoja elementtejä, älyä, tunnetta ja ristiriitaa. Niin siinä mielessä komedia on hyvää lääkettä. Kyllä, ehdottomasti. Eli vapaalla komediaa kaikille suositellaan. Kyllä, tätä me suosittelemme. Kiitos Terhi sulle tosi paljon sun ajasta ja valtavan hyvän jakson mahdollistamisesta. Kiitoksia itsellesi, oli mukava olla vieraana. Kiitos. Ja kiitos teille hyvät kuulijat. Kirjasuositukset ja muut resurssit löytyy jakson tiedoista ja nettisivuilta spessupodcast.fi. Otan mielelläni vastaan vieressä erikoisalaehdotuksia ja muutakin fanipostia. Paras tapa saada mut kiinni on joko IG-diressä @spessupodcast nykäsemällä vasemmasta hihasta tai vaihtoehtoisesti nettisivujen kontaktosion kautta. Olisin äärimmäisen kiitollinen, jos kävisit antamassa palautetta osoitteessa spessupodcast.fi/palaute. Jos koit tämän jakson hyödylliseksi tai vähintäänkin viihdyttäväksi, niin mä olisin enemmän kuin kiitollinen, jos jakasit sen henkilön kanssa, joka tulee sulla ekana mieleen nyt. Oikein mukavaa päivänjatkoa ja kuulemisiin.